Hei ja tervetuloa kanavalleni. Oletko sinä jo päässyt kokeilemaan musiikin kuuntelun hybridimallia? Se on siis tuote, joka yhdistää musiikin analogisen sekä digitaalisen maailman. CD-postikortti mahdollistaa, että voit kuunnella valitsemaasi musiikkia joko suoratoistopalveluista, kuten Spotify, YouTube, Deezer. Jos et pysty tai et halua käyttää nettiä esimerkiksi mökillä, veneessä, autossa tai et halua jättää maksukorttisi tietoja internettiin, CD-levy on järkevä ja tietoturvallinen valinta. Haluan kertoa sinulle 100% suomalaisen levyyhtiön Poptorin CD-postikorttituotteesta. Tuote sisältää CD-levyn, QR-koodin sekä kortin. Voit päättää itse, pidätkö tuotteen omanasi vai lähetätkö sen vaikka kaverille. Valikoimaa löytyy aina lasten musiikista ikivihreisiin sekä klassiseen musiikkiin. Tuote maksaa vain 5 euroa ja saat aina vähintään 10 musiikkikappaletta nautittavaksi. Tukemalla suomalaista työtä teet sen parhaiten nauttimalla suomalaisen työn hedelmistä. www.poptori.fi musiikki on visuaalinen kokemus. Voit löytää meidät myös hyvin varustelluista myymälöistä ympäri Suomen. Viisaita puhui neiti tuossa aiemmin, mutta jätti mainitsematta, että Poptorin valikoimasta löytyy myös kaikki minun lempikappaleet. Niitä onkin tässä vuosisatojen aikana kertynyt melkoinen määrä. Käy valitsemassa omasi ja laitetaan pakettiin. Ja jos yritykseltäsi puuttuu vielä joululahja Poptorilta, löytyy aina toimiva perinteikäs ratkaisu myös sinulle. Hyvää joulua!